keväällä yön hiljaisena tunteina saattoi kuulla, miten maan alta pankkien holveista, pääkonttoreista, esikunnista, saarnaspöntöistä, suurten hotellien neuvotteluhuoneista purkautui katkeamaton valitus, kuin kuolevan sammakon parku, ja sakastien ikkunoista vyöppysi rukouksia kuin mustia kärpäsiä. Sillä Suomen porvari rukoili jälleen niin kuin ei koskaan ennen. Jumalaa, perkelettä, pistoolia, pankkitiliä, Saksaa, Englantia, erinomaista pommia, jota enkelit vartioivat, rukoili henkensä hädässä. Huusi vahvaa miestä pysäyttämään ajan kulun, aivottamaan uuden suunnan vanhan ystävän rinnalle, rauhoittamaan levottomat työntekijät, totuttamaan heidät vaatimattomampaan elintasoon, jäähyttämään, tarpeen vaatiessa viilentämään, kylmentämään ne, jotka eivät tahdo alistua. Niin pörsivät sateessa rukouskärpäset, sitisivät täyteen munia, suo imaisine, tuli raskaaksi ja alkoi poristaa. Niin syntyi porvariston vapahtaja, susien messias. Syntyi mies suopurasta, pienaisi ja maa vavahti, kun suon silmästä roiskahti kokonainen hallitus. Luvattujen joukko, kaikki samannäköisiä, samoista touhista syntyneitä, valmiit palvelukseen, puremaan, nuolemaan, pimittämään, väärentämään, valmiit myymään maansa, kun on hinnasta sovittu. Avaussanat lausuu suolainen traktoritehtaan työsuojeluvaltuutettu.